maailmaamme uhataan. Kyseessä on huippuagenttini. Puh. Uusi sankari. Sitten mentiin! Saa muotonsa. Se toimi. Mä näen mun pyrstön ja sun lärvin samaan aikaan! Tammikuussa. Pulu voi tehdä susta vielä paremman agentin. Sit lennetään. Eip! Vähän selkärankaa. Oh, miksi mä syön ruokaa maasta? Miksi se maistuu ihanalta? Pakoojat valepuvuissa. Tiede rokkaa. Elokuvateatterissa.